Tervetuloa Vapaiden liiton viikkokatsaukseen. Tänään käymme vähän läpi yrittäjyyden hyviä ja huonoja puolia. Ja meillä on täällä studiossa semmoinen nuori herrasmies, joka on kokenut niitä ihan yllättävän paljon 26 vuoden ikään nähden. Ja näistä tänään vähän keskustellaan ja tietysti puhutaan myöskin politiikkaa. Tervetuloa Jesse Jääskeläinen ja esitteletkö itsesi ensimmäisenä, että kuka sä olet, mitä olet elämässä tehnyt ja miten olet päätynyt nyt tänne? No joo, tosiaan Kuopiosta olen ja ammatiltani on virallisesti yhdistelmäajoneuvon kuljettaja ja sitten on sopimuspalokunnassa 10 vuotta nyt tuli tänä vuonna täyttäen. Yrittäjänäkin on, niin kuin Ossi mainitti, niin kerennyt toimimaan. Ja tämä koronahuijauksen takia niin se sitten meni vähän vihkoon. Joo, siis sulla oli muistaakseni ihan kohtuullisen kokoinen taksiyritys, eli oliko sulla 8 kuljettajaa siinä ja sitten tuli korona, tai oikeastaan tuli koronatoimenpiteet ja sitten kävi niin kuin kävi. Miten sä päädyit ensimmäisenä niin kuin taksiyrittäjäksi? No sehän alkoi siitä Bernerin uudistuksesta, että rupesi tuo raskalla puolella työskentely niin kuin liikennepuolella ärsyttämään vähän. Sitten mietin, että kun tämä uudistus tulee, niin sinnehän tarvitaan hyviä tekijöitä. Että ei sitten kaikki ole niitä niin sanotusti pimeitä autoilijoita. Ja totta kai myös sukupolven vaihoksia tulee ja vanhempia jää pois aina kun asiat uudistuu, niin on niin sanottu semmoinen markkinarako siinä. Ja mietin silloin, kun lähdin alkuun yhdellä autolla, mutta sitten tuolla meillä päin niin rupesi jäämään kuitenkin niitä yrittäjiä pois ja sitä kyydinmäärää niin kuin oli paljon, niin sitten sitä laajennettiin sitä toimintaa niin kuin pariin vuoteen siihen, että oli 3 autoa. Ja tosiaan 8 kuljettajia niin kuin enimmillään oli sitten niin kuin palkkalistoilla. Ja ne autothan nyt pyöri silleen niin kuin 6 päivää viikosta 24 tuntia vuorokaudessa. Että se ajettiin 12 tunnin vuorossa ja se niin kuin toimi silleen se homma siihen asti, kunnes tuli tämä korona ja nämä koronatoimenpiteet. Paljonko sillä oli liikevaihtoa sillä yrityksellä? Sillä oli semmoista pikkusta vajata 200 000 liikevaihtoa. Vuodessa? Vuodessa. Okei. Okay. Sinne toisena vuonna, niin kuin, silloin kun jouttiin lopettamaan, niin sillä olisi, niin kuin, oltiin jo lähellä sitä 200 000. Se vauhti oli semmoinen, että se olisi saavutettu sinä vuonna. Joo. Ja sitten kyyrit loppu kuin seinään? Ne loppu seinään. Lentokenttä kiinni, baarit kiinni. No kelakyvit rupesi pyörimään niin kuin sille. Ihan vaan pakolliset sairaalaan, matkayhdistelykeskuksen kyyvit loppu, koulukyyvit loppu, kun me kuljetettiin erikoislapsia sitten, mitkä tarvii niinku semmoisen privaattikyydin, että niin ne ei niinku voi minkään niinku joukkoliikenneautoon mennä. Niin. Ne sitten sai oman taksin, millä ne kulkee. Ja kaikki tämmöinen loppu, ja se oli niinku yhteen yöhön se päätös, niin se loppu kaikki siihen. Niin just. Tuollaista on hyvin vaikea ennakoida yritystoiminnassa tuommoista. Ja sitten kun on tuore yritys, niin sitten ei ole mitään tämmöistä riskipääomaa kertynyt sinne yrityksen sisään. Että se on nuorelle yrittäjälle varmasti tiukka paikka. Miten sulle jää maksettavaa sitten? No mulle jää siitä reilu 100 tonnia. Niin kuin, lainahan siihen piti ottaa, että ne saa maksettua ne jutut sitten pois, koska se omien luottotietojen menettäminen ei ollut vaihtoehto ollenkaan. Että monellehan käy niin, että kun yrittäminen loppuu, niin niitä asioita ei hoideta loppuun. Ja silloin ne luottotiedot menetetään. Mutta minä halusin välttää tämän, koska se hankaloittaa elämää ja tulevaisuutta niin paljon, että se sitten nyt vaan niin kuin piti hoitaa se asia. Ja se nyt on niin kuin eli velat on maksettu. Niin, ne on maksettu ja niitä maksetaan nyt sitten niin kuin vielä varmaan 10 vuotta eteenpäin menee, että ne saa kaikki hoidettua. Mutta luottotiedot on säilynyt ja niin kuin tämä elämä nyt rullaa tässä. Niin just. Sieltä on noustu sieltä. Sieltä on jonkunnäköistä nousemista tapahtunut. Että
Ei. Joo, sulla on aikamoinen kokemus kyllä 26 vuoden ikään mennessä, että on ollut toimiva yritys ja jopa menestyvä yritys ja sitten olet mennyt konkurssiin ja joutunut itse maksamaan niitä lainoja. Ja, mutta kuitenkin niin, nyt sä oot töissä. Missä sä oot nyt töissä? No, tällä hetkellä niin mä en ole tällä hetkellä töissä varsinaisesti niin kuin missä, teen sopimuspalokunnan hommia tällä hetkellä. Niin. Se on niin kuin ainut duuni, mitä mä tällä hetkellä teen. Eli joo. Mä vaan semmosia palomiehen hommia sitä teen. Niin just. Joo. Siitä jotakin tuloa saa sitten. No siitä nyt saa sen sopimuspalokuntalaisen korvauksen, että minkä kaupunki maksaa, niin senhän sitä saa sitten. Mm. Sen mukaan, mitä tekee siellä. Niin just, joo. Niin. No miten sä oot päätynyt nyt sitten politiikkaan? Sulla oli siis historiaa muistaakseni vihreissäkin ja miten siis, onko yhteiskunnalliset asiat kiinnostunut sua niin kuin minkä ikäistä? No kyllä silloin, kun sitä taksiyrittäjyyttä rupesi niin kuin harjoittamaan ja siinä sitten näki se koko elämänkirjo niin kuin ihan herrasta narriin kaikki siltä väliltä. Niin kyllähän se nyt vähän kertoo siitä, että miten tällä yhteiskunnalla menee ja sen näki siellä, miten tällä menee. Että toisilla menee vähän paremmin ja toisilla vähän huonommin, mutta enemmissä määrin niitä, joilla menee vähän huonommin. Niin kyllähän se silloin se kiinnostus niin kuin heräisi. Sitten mä niin kuin yrittämisen byrokratia ja miten hankalaa sitä yrittämistä on tässä maassa yksinkertaisesti tehty. Niin se on kyllä myös se, mikä sitten sai kiinnostumaan sitä politiikasta. Että mähän aloitin alkuun perussuomalaista. Mutta sitten semmoisen sisäisten riitojen sun muiden takia, niin minä halusin mahdollisimman etäksi siitä porukasta. Niin mikäs parempi kuin mennä vihreisiin sitten. Ja siihen vihreisiinkin liittyy sellainen tarina, että tuonne Kuopio ajatteli, että annetaan kiinalaisten tehdä havusellu tehdas Etelä-Kallaveen rannalla. Ja se olisi ollut Euroopan suurin havusellu tehdas. Ja Venäjältä olisi tuotu siihen puu isoissa määrin. Mm. Niin se, että Kiina ja Venäjä annetaan tulla mellastamaan tuonne meidän kotivesien rannalle, niin ei se nyt ihan semmoinen kauhean lämpimältä ajatukselta tuntunut. Niin. Vihreät oli ainut puolue, joka yhtenä rintamana vastusti sitä tehtaan tekemistä sinne. Ja siinä oli sitten Pro Kallavesi ja sun muita tämmöisiä järjestöjä sitten vielä tukemassa sitä toimintaa. Että saatiin se estettyä ja se nyt on hyvä, että se ei sinne tullut. Niin. No nyt ei olisi puutakaan saanut kyllä. No niin, nyt olisi oltu sitten ihan liemessä sen kanssa, että olisi tänyt Suomessa hakkuumääriä lisätä hirveästi ja sitten kaikki luonto olisi näyttänyt semmoilta hakkuuaukolta siinä lähialueella. Ei se sekään hirveän miellyttävä näky olisi. Mm, niin just. No entäs Vapauden liitto nyt sitten? Sä oot tehnyt vähän samanlaisen kierroksen kuin meikäläinenkin. Mä en tosin ollut vihreissä, mutta mä olin 3 kuukauden aikana 3 puolueessa kerkesi olla tuossa, eli joulukuussa oli vielä perussuomalaisissa ja sitten oli VKK:ssa sinne 2 kuukautta ja sitten mua vaadittiin, että nyt pitää perustaa oma uusi puolue ja tässä nyt ollaan, niin miten se Vapauden liittoon päädyit? No nyt, että puoluekentälle tuli semmoinen parempi vaihtoehto. Niin. Vihreissähän nyt aika paljon politiikka, niin siellä syyllistytään aika usein semmoisen kaksinaismoraalismiin, että nyt jos ajatellaan, että halutaan sähköistää liikenne, niin sitten kun meidän luonnonvarat ei riitä tekemään sitä kuin yhden kerran ja se pitäisi olla jatkuva ja pitkäaikainen tämmöinen, niin tämmöisiä niin kuin se kompastelee niin kuin omaa mahdottomuutta se monikin asia. Niin sellainen on, se ei käynyt mulle. Ja nyt tuli tämä Vapauden liitto, missä sitten, no varmasti tätä on joka puolueessa jossakin määrin. Mutta se, että miten räikeästi sitä, niin se on sitten toinen juttu. Että nyt ainakin voi olla itse vaikuttamassa siihen, että miten paljon sitä on. Mm, kyllä. Ja nyt Vapauden liitossahan on tämmöinen nuorten Vapauden liitto perustumassa. Eli pystytään nuorisotoimintaa. Ja nyt mä ymmärsin, että sä oot nyt yksi, joka pystyttää sitä tässä. Joo, kyllä meillä olisi tarkoitus nuorisojärjestö saada aikaiseksi tässä niin kuin ennen eduskuntavaaleja ja nyt ihmisiä ja nuoria yritetään saada aktivoitumaan näistä yhteiskunnallisista asioista, koska tosiasia vaan on se, että onkohan Kuopiossakin valtuutettujen keski-ikä yli 50 jotakin. Niin tästä saadaan sitten suoraan niin kuin hypättyä sellaiset asiat, kun tämä viimeinen valtuustokausi alkoi, niin
valtuutetut ja kaupunginhallitus niin rupesi leikkaamaan miljardin budjetista sitten asioita, niin ensimmäisenä oli nuoret leikkauslistalla, keltä lähdetään leikkaamaan. Ja se liittyi tämmöiseen ilmaiseen ehkäisyyn, mitä Kuopion kaupunki niin kuin tämmöisenä yliopisto- ja opiskelijakaupunkina tarjoaa nuorille, jotka on alle 25, niin se rupesi ärsyttämään tosi paljon, että ensimmäinen asia, mikä tulee, niin on nuoret. Mm. Ja totta kai se on ymmärrettävää, että kun valtuutettujen keski-ikä on tuo, mikä se on, niin se ensimmäisenä ne nuorilta rupeaa ottamaan, että ei nyt itseltään tietenkään. Se on ihan normihomma, mutta me järjestettiin siitä sitten vihreässä mielenosoitus siitä, ja se mielenosoitus meni tosi maaliin siinä mielessä, että sen piti olla yhtenä perjantaina, sen mielenosoituksen. Ja siitä niin kuin viikko edeltävänä perjantaina mä tein Savon Sanomiin siitä lehtijutun. Ja kun tuin sinne kaikki päättäjät paikalle, kaikki kaupunginhallituksen jäsenet ja valtuutettuja ja muita, että tulkaa kuuntelemaan nyt, mitä ollaan mieltä tästä asiasta. Mm. Niin kaupunginhallitus niin kuin siitä perjantaista seuraavan maanantai, niin ne päätti säilyttää sen, sen palvelun nuorille. Niin just. Ja silloin se meidän mielenosoitus käytännössä muutettiin vaan niin kuin tämmöiseksi kiitospuheeksi ja tilaisuudeksi, että se niinku luonne muuttui ihan täysin sillä tavalla. Mutta se pidettiin joka tapauksessa. Joo, no niin. Sulla on kokemus siis siitä, että politiikalla voi vaikuttaa. Että... Kyllä sillä voi vaikuttaa, niin pitäisi saada nuoret ihmiset ymmärtämään se, että niinku kaikki täällä liittyy politiikkaan. Siis ihan joka asia. Mm, kyllä. Että niinku mikään, nyt varsinkin niin, tässä ajassa. Niin, tässä ajassa nyt mikään ei ole politiikan ulkopuolella. Joo. Ei mikään. Joo. Niin. Toivon mukaan nyt saadaan paljon aktiivisia nuoria sinne niin kuin tulemaan meidän kanssa nyt tekemään sitä nuorisojärjestöä ja saadaan sitten niin kuin sitä kautta myös näkyvyyttä. Kyllä, se on ihan hyvä ajatus. Ja ylipäänsä siis politiikka on vähän tämmöistä keski-ikäisten miesten ja vanhempien hommaa tyypillisesti, mutta nuoria pitää saada mukaan, koska kaikkien näkemys pitää kuulla myös nuorten ja vanhojen ja keski-ikäisten. Siitä väliltä, että no mitkä sun tavoitteet on politiikassa sitten? Mun tavoitteet on päästä sinne eduskuntaan. Niin ensi keväänä, kyllä. No en tiedä, onko se ensi keväänä, yritetään sitä, että se olisi ensi keväänä se meno jo sinne, mutta jos se ei toteudu, niin sitten se toteutuu viimeistään seuraavissa eduskuntavaaleissa. Niin. Kyllä se ura täytyy käydä tekemässä, koska kyllä mä on niin kuin välillä tämä politiikka, niin vettä kyllä järjen niin solmu, että ihan niin kuin ärsyttää. Niin. Eli olet sitä mieltä siis, että päätöksiä tehdään nyt niin huonoa perusteen tai kummallisia päätöksiä? No, kyllähän me ollaan luisumassa niin kuin melko syvään suohon tällä hetkellä, jos tätä hommaa niin kuin tälleen rehellisesti kahtoo. Että joo. Ei tämä vauhti ei hyvältä näytä nyt, eikä suunta yhtään. Että. Nyt heitettiin taas 10 miljardia jonnekin. Neuvotteluiden tuloksena energiayhtiöiden tukemiseen ja nehän on ilmeisesti takauksia, mutta siitä huolimatta joskus saattaa käydä niin, että takaukset pitää maksaa, niin kuin tiedän. Tiedän. Tämä on hankala tilanne, joka kuukausi tuntuu, että 10 miljardia pyörähtää ja se ei niin näytä ollenkaan haittaavan suomalaisia niin kuin kärkipoliitikkoja, että ikään kuin sitä tehdään tarkoituksella. Ja nyt on kysymys siitä, että maksetaanko se ja jos maksetaan, niin milloin se maksetaan ja voiko olla niin, että näitä jälkiä siivotaan tässä, mitä nyt Marinin hallitus on saanut aikaiseksi, niin voi olla, että kestää 10 vuotta siivota niitä. Joo, ei se ihan semmoisen yhden hallituskauden projekti kyllä ole siivota näitä Marinin jälkiä ja tämän hallituksen jälkiä. Rahat on helppo tuhlata, niin. Mutta tienaaminen on paljon vaikeampaa. Että. Ja sitten kun mä oon miettinyt sitä, että valtion velkaa aina sanotaan, että voi ottaa niin kuin määrätön määrä, että sitä niin kuin kaivon pohjaa ei tule koskaan. Niin kyllä se jossain vaiheessa se kaivon pohja tulee. Että niin kyllä joku raja on siinä varmasti. Ja sitten että kun se raja saavutetaan, niin mitä sitten tapahtuu, niin sitä ei uskalla edes ajatella. Niin, kuka päättää sitten asioista ja onko se sitten se velkoja, joka päättää Suomen asioista, jos suomalaiset... Niin. Yksityishenkilöt ja organisaatiot ja valtio ja kunnat velkaannutetaan, niin kuka siellä sitten käyttää sitä valtaa sen jälkeen, kun jos nämä organisaatiot on konkurssissa tai suomalaiset yksityishenkilöt on. Niin. Ja millä se maksetaan? Onko se meidän pohjavedet tai
metsät tai maaperä tai mikä se on? Onko, pitääkö ihmiset myydä oriksi? Että? Niin, kyllä varmaan se tuo luonto myyvää, jos jotakin myyvää, niin sehän se varmaan myyvää ensimmäisenä sitten, jos pitää ruveta myymään. Että. Niinhän siinä helposti käy, juu. Niin. Suomessa on paljon puhdasta vettä ja myöskin mineraaleja aika paljon maaperässä. Ja, no, turvettahan on siis joku 200-300 miljardia euroa, mitä siellä on Suomen maaperässä. Ja sitähän nyt hallitus ei halua käyttää, tai eduskunta sellaisessa lainsäätiin, että käytännössä turve loppuu. Nythän sitä peruttiin ja nyt taas ensi talvenaksi pitäisi saada turvetta ylös. Mutta kun koneista maksettiin romutuspalkkioita, niin niitä ei enää ole niin paljon käytössä. Että tämähän on ihan järjetöntä politiikkaa. Niin, tämähän on niin kuin se, että kolikolla päätetään, että onko joku uusiutuvaa vai ei. Niin Ruotsissa se on uusiutuvaa, täällä se ei ole uusiutuvaa. Sitten jonnekin oli Ugandaan vai minne rakennettiin sitten niin kuin uusia turpeenpolttolaitoksia ja sinne myytiin pilkkahintaan täältä niitä vehkeitä. Niin en tiedä. Joo, Virossahan on sama tilanne. Virossakin siis turve on uusiutuva luonnonvara ja siellä oli ilmeisesti se laskelma, että se on 4 milliä kasvaa vuosittain se turve. Suomessa on laskettu, kun ollaan pohjoisemmassa, että se turve suo kasvaa noin millin vuodessa ja sehän tarkoittaa siis tietysti 100 vuodessa 100 milliä, että turve on uusiutuva luonnonvara. Tämähän on ihan selvä juttu, paitsi vihreiden mielestä. Niin, ja ajatellaan sitten se, että mä olen joskus niinku kertonutkin tästä, että se voidaan kokeilla se turpeen uusiutuminen ihan omalla kotipihalla. Heität nurmikon siemeniä niin vaikka alkukesästä semmoisen mullan päälle. Ja sitten kun sen kasvaa nurmikko ja otat sen nurmikon irti siitä, niin siinähän on semmoista turpeen tapaa. Se on niinku turvettahan se on. Niin se kasvaa siihen, niin kuin sen kesän aikana kasvaa jo sellaista niin kuin turvemuodostumaa siihen. Mm, että se, niin kuin, siinä nähdään, että miten se maaperä niin kuin, pystyy kehittymään. Niin, kyllä vähän hullua on se, että niin, se vaan, niin kuin, että se vaan niin kuin, tuntuu, että joku asia, niin tarpeeksi kun valehella, niin siitä saadaan totta sitä asiasta. Näin se menee. Niin. Tämä pätee moneen asiaan tällä hetkellä, että sama koskee ilmastonmuutoskysymyksiä ja koronajuttuja ja hyvin monta asiaa energiapuolella väitetään, että on Putinin hinnat, vaikka Putinhan myy samaan hintaan kuin aikaisemminkin Venäjältä kaasua ja öljyä, mutta siis eurooppalaiset itse ei halua ostaa sitä. Ja sitten hulluintahan on vielä se, että siis energiasektorihan on suljettu pois niiden pakotteiden piiristä, eli ei olisi mitään Suomellakaan estettä ostaa sitä kaasua sieltä Venäjältä, mutta suomalaiset on saatu sotapsykoosiin, Venäjäpsykoosiin ja Putin-psykoosiin, niin silloin tämä talous keikahtaa tällä tavalla. Mutta tietysti pitkällä tähtäimellähän pitäisi päästä Venäjän riippuvuudesta energiassa eroon. Et sehän on selvä juttu, mutta tätä ei ole haluttu tehdä. Ja itse asiassa venäläisethän rahoittivat näitä vihreitä ympäristöliikkeitä Euroopassa, että nämä sai tämän kallion fracking, tämmöisen säröitysmenetelmän kiellettyä. Eurooppahan oli kaasuomavarainen aikaisemmin, ja se tehtiin just tällä säröitysmenetelmällä se kaasu. Mutta se ympäristöjärjestöt, joita siis Venäjä rahoitti, niin saivat kiellettyä sitten parlamenttien kautta sen säröityksen, ja kaasu käytännössä loppui, ja sitten venäläiset myy sitä kaasua, ja nyt sitten ollaan tässä tilanteessa, että sitten sitä ei haluta ostaa, niin ja venäläisetkin saattaa haluta pistää sen kaasuhanan kiinni, kun ne myy sen mieluummin sitten vaikka Turkkiin, jonne menee suora kaasuputki Mustanmeren pohjaa pitkin. Niin tämä on silleen hankala tilanne. Mun mielestä Suomen pitäisi olla energiaomavarainen ja nythän on luotettu siihen, että saadaan sähköä Ruotsista, mutta Ruotsin kantaverkko ei kestä isoja sähkön siirtomääriä ja Venäjältä, kun ei osteta mitään, niin sitten voi tulla energiapula. Niin ja se tietyllä tavalla pikkuhiljaa toivonutkin, että joku semmoinen pikku energiakriisi niin kuin tulisi tähän, että ihmiset havahtuu siihen, että kun se sähkö ei vaan tule töpselistä. Pistorasiasta siis. Niin, pistorasiasta. Tämä kuulisi nyt ihan joltain vihreältä. Niin, että se ei nyt vaan tule yksinkertaisesti niin kuin sieltä, koska meidän lämpiä talo puulla. Että siis puulla lämmitetään talo. Joo. Ja ainakin vielä toistaiseksi, koska toiseksi, mutta mä sanon, että kyllä niin kuin rohkeutta pitää olla siihen, kuka tulee multa kieltämään se, että en saa laittaa puita uuniin. Niin kuin siis punavihreitä on halunnut sitä, että takat kiellettäisiin esimerkiksi omakotialueilla.
sen takia, että sieltä tulee pieni hiukkaspäästöjä. No, tuleehan sitä jonkin verran, mutta ei kauhean paljon, jos poltetaan puhtaasti sitä puuta. Mutta silloin se tarkoittaa sitä, että ei olisi mitään varalämmön lähdettä esimerkiksi omakotitaloissa. Niin, mä just luin, mikähän päivä mä luin, eilen niin luin MTV-uutisen siitä, että siinä oli sanottu, että ihmiset on alkanut polttamaan jätettä niin kuin tulisijoissa. Eli niin kuin omia jätteitään polttamaan siinä. Ja siinä sitten joku asiantuntija kertoi, että näin niin kuin ensimmäisenä niin kuin tuli se, että se niin kuin ilmaston ja sitten sen niin kuin ilmanlaadun takia ei saa tehdä sitä. Sitten siellä myöhemmin oli, kun se sitä juttua hirveän niin pitkällä, niin oli se, että se nokeuttaa tulisijoja. Ja nyt kun tämmöinen tulisija nokeutuu oikein kunnolla ja sillä poltetaan huonoa materiaalia, niin sehän aiheuttaa sitten hormiin niin kuin tosi ison tulipalon riskin. Ja se saattaa polttaa koko talon semmoinen, jos se nokipalo niin kuin syttyy siinä. Niin just. Niin mun mielestä niin kuin tommoinen turvallisuusnäkökohta olisi pitänyt olla ensimmäinen niin kuin asia, mitä sinä kertoo, että ei missään nimessä sen takia jätteitä, koska siinä voi käydä tosi huonosti. Niin just. Ja sitten vasta myöhemmin kertoo siellä se sitten ne muut haitat siitä, koska kyllähän se siellä niin kovalla lämpötilalla uuni palaa yleensä, ei sitten ihan älyttömän paljon, jos sitä pienhiukkasta tulee. Ja toinen juttu, että se iso osa pienhiukkasta jää siihen hormiin, tarrautuu kiinni, kun se menee ylös semmoisen pitkän matkan. Niin just. Niin. Mutta tämä on tämä tilanne, mihin ollaan menossa, mutta toivon mukaan voi jossain se muuttaa tätä niin kuin suuntaa tässä. Että tämä laiva on iso, mikä pitää saada kääntymään, ja kaikki tietää, että iso laiva ei käänny kauhean nopeasti. Kyllä. Se ottaa aikaa. Kyllä tässä tekemistä tässä riittää. Niin on, kyllä kun katsoo tuonne ulos, niin kyllä huomaa, että tekemistä on. Niin, ja nyt itse asiassa, kun katsoo noita lämpötiloja, niin tuolla Lohjallakin oli viime yönä niin 3 astetta vaan lämmintä. Eli kyllähän tämä ilmastonmuutos näyttää tällä hetkellä olevan siihen suuntaan, että jäähtyy. Ja jos katsotaan vaikka 7000 vuotta ajanjaksoa, niin siinähän siis ilmasto on koko ajan jäähtynyt. Siellä on semmoisia lämpimiä kausia välillä, mutta seuraavaa jääkautta kohti ollaan menossa. Ja nythän on nuo syklianalyysit ennustaa ja siis merivirta-analyysit ennustaa sitä, että 2050-luvulle asti kylmenee. Ja sitten voi vähän lämmetä. Ja siis se perusmekanismihan on se, että aurinko paistaa mereen tuolla päivän tasaajalla ja meri lämpenee ja se kuljettaa sitä lämpöä merivirtojen myötä sitten pohjoiseen tänne Pohjois-Atlantille. Ja sen takiahan täällä Pohjoismaissa on suhteellisen lämmintä verrattuna että vaikka Siperiaan, vaikka ollaan samoilla asteilla, niin koska se golfvirta siellä lämmittää tätä Pohjolaa. Ja nyt nämä merivirrat ovat merkittävästi jäähtyneet 2016 lähtien ja se kylmä pulssi tulee nyt tänne hyvin hitaasti, mutta se on tuolla Norjan merellä jo menossa ja vähän pohjoisempanakin ja se tahtoo sanoa sitä, että tulee kylmiä talvia ja sitten kesät on yleensä sitten vastapainoisesti hyvin lämpimiä niin kuin nyt on ollut muutama kesä jo tässä ja tulee vähän niin kuin semmoinen siperialainen ilmasto. Ja että tämä on ihan luontaista ilmastonmuutosta ja sitähän on tapahtunut iät ja ajat. Ei ihmiset ole aiheuttaneet jääkautta ja sen jälkeen tapahtunutta nopeata lämpenemistä. Että tämä on semmoinen yksi asia, joka minua niin kuin noissa vihreissä ärsyttää, on se, että tämä on tämmöinen täysin luontainen muutos, syytetään siitä ihmistä. Ihmisillä saattaa olla joku pieni vaikutus siellä, mutta se on luultavasti niin pieni, että se ei ole mitattavissa millään tavalla. Niin ja sitten tästä ilmastonmuutoksesta niin käytetään uutta termiä. Tänään oli radiossa niin kuin ilmastohätätila ja kriisi. Kriisiksi on se nyt niin kuin väkisin väännetty. Niin eihän minä nyt ole siitä niin kuin yhtä samaa mieltä, että meillä niin kuin mikä kriisi on tässä. Et meillä on ihan muita kriisejä tässä nyt kuin ilmastokriisi. Joo. Se on minusta aika kovaa sanaa se kriisi niin kuin käyttää, kun tuo on argumentoitu tosi hyvin, tuo mitä just sanoit, ja noinhan se asia on. Mutta hän on ilmeisesti ihmisille vähän erinäköisiä näkemyksiä. No se on semmoinen vihreä valhe, mikä sehän on pelkkää vallankäyttöä varten tehty tämmöinen tarina se, että olisi joku ilmastohätätila tai kriisi.
aina katsotaan se ongelma sieltä, missä se on tapahtunut joku jäätikön sulaminen, mutta sitä ei kerrota, että jossain toisessa paikassa ne jäätiköt kasvaa, niin kuin ne on nyt kasvanut viime vuosina esimerkiksi Etelämantereella. Eli nythän on olemassa tämmöinen Atlantic Seesaw, eli tämmöinen saha-ilmiö, eli toisessa ne jäätiköt yleensä vähän pienenee ja sitten toisessa ne suurenee ja se niin kuin saha estää tälleen näin. Ja niin, mutta kun katsoo siis globaalisti sitä ilmiötä, niin ei siellä tapahdu mitään erikoista siellä ilmastossa. Että, ja siis ilmastojahan on 29 kappaletta, että ei ole olemassa sellaista yhtä globaalia ilmastoa, vaan on olemassa Köppenin ilmastotaulukon mukaan, jokainen voi käydä googlaamassa, niin niitä ilmastoja on 29 kappaletta. Että yleensähän siis ilmastolla perinteisesti on tarkoitettu sitä, että on joku tietty lämpötila ja kosteus ja tuulen suunta ja auringonpaisteen määrä. Ei ole olemassa yhtä ainutta ilmasta muuta kuin, että se ilmamassa tietysti kulkee ympäri maapallon. Mutta pelkästään jo se lämpötilan mittaaminen on oikeasti hirveän vaikeaa, mutta suomalaiset tämmöiset noin 100 vuotta paikallaan pysyneet lämpömittarit osoittaa, että tällä hetkellä esimerkiksi ilmasto jäähtyy. Sitten niin musta tuntuu vahvasti vaan siltä, että myös tuo on sellainen yksi niin kuin iso business. Et sen takia sitä nyt, koska se on niin kuin trendikästä ja se on iso business, siellä liikkuu isoja rahoja ilmastobisneksessä, niin tällä saadaan oikeutettua sitä sen kaltaista bisnestä myös. Kyllä, itse asiassa tanskalainen tämmöinen ympäristöpolitiikan tutkija Björn Lomborg kuvasi sitä sanalla ilmastoteollinen kompleksi, joka on siis hän viittaa tietysti sitten tähän, mitä Dwight D. Eisenhower sanoi 60-luvulla USA:ssa, että oli tämmöinen sotateollinen kompleksi. Eli sotia tehtiin sen takia, että saatettiin sytyttää jopa niitä sotia, että saadaan aseteollisuus niin kuin nousuun ja aseteollisuudelle voittoon. Ihan sama tilanne on tässä ilmastoteollisessa kompleksissa. Siellä on valtavat rahamäärät liikkuu tässä hiilidioksiditasekaupassa, tuulimyllyissä ja sitten siellä on Suomessakin on tuhansia, ellei kymmeniä tuhansia tämmöisiä suojatyöpaikkoja näille kaikenlaisille ilmastoaktivisteille ja tutkijoille ja niin edelleen. Että mä puhunkin ilmatieteen laitoksesta, ilmavaivojen laitoksena, kun ne näkee ongelmia joka paikassa. Siellä on paljon semmoisia tyhjän toimittajia töissä, jotka on töissä sillä perustalla, että se perustuu täysin valheeseen se niiden juttu, mutta se on ihminen uskoo silloin sen valheen, kun hänen työpaikkansa ja tulonsa on kiinni siitä asiasta. Näin se vaan tahtoo olla. Kuka vasta haluaa sitä työpaikkansa menettää sen takia, että tämähän ei ollut katsottu. Niin, kyllä. Niin, tämä on se ikävä tilanne. Kyllä, näin se menee. No miten nyt tästä eteenpäin sitten niin politiikassa, niin mitä te aiotte siellä Kuopiossa tehdä tässä niin reilu puolisen vuotta vaaleihin, niin siellä on Timosen Pekkahan on vähän kokeneempi konkari, eihänkään pitkään politiikassa ole ollut mukana, mutta teillä on aika hyvä porukka mun nähdäkseni siellä Kuopiossa. Meillä on hyvä porukka nyt Kuopiossa, että meillä on semmoisia, ja tiedän, että meillä on tekijöitä. Ja edellisessä puolueessa niin on vähän tahtoa olla sellainen ongelma, että se hirveästi on sitä, että joo, mutta sitten se tekeminen jää aina vähän sellaisten aktiivisempien, niin kuin vaikka meikäläisen, niin harjoittelen sitten niin kuin enemmän. Ja sitten jos ei pystykään niin paljon tekemään, niin sitten siitä yleensä saa vähän niin kuin noottia, että et ole tehnyt. Mutta tämä on varmaan aika monenkin puolueen ongelma, missä ihmiset ottaa kumpanulle illallista, että kaikki tehdään valmiiksi. Mutta meillä on nyt tosi hyvä puuhatiimi siellä ja ruvetaan niin kuin nyt olemaan esillä paljon enemmän. Just eilen sovittiin siitä, että ollaan esillä enemmän. Joo, niin just. Ja tietysti meillä on vahva vaalipiiri, tuo Savo-Karjalan vaalipiiri. Ja meidän pitäisi nyt tehdä semmoista tehokasta ehdokashankintaa. Ja ruveta vaan näkymään yksinkertaisesti ja saa tämä, niin kuin, tämä Vapauden liitto ihmisten huulille, että mikä tämä on. Ja saa niin kuin näkyvyyttä. Että se olisi sitten niin kuin... Miten te meinaatte tehdä se? Se on varmaan aika ankaraa jalkautumista nyt tuonne ihmisten pariin sitten. Että joo. Se ei sitä nyt oikein niin kuin muulla. Totta kai sosiaalinen media näyttelee siinä isoa osaa, mutta
kyllä sitten on paljon ihmisiä, jotka ei myöskään käytä sitä sosiaalista mediaa ollenkaan, eikä sitä kautta saa tietoa, niin se on lähettävä sitten mentävä niiden luokse, että se on se ainut reitti oikeastaan. Niin just. Et nuorethan tavoittaa sosiaalista mediasta hirveän hyvin, mutta sitten vanhempi kalusto, niin sitä ei vaan taho sieltä tavoittaa. Niin just. Meillähän on flyereita jaossa ja niitä saa kohtuullisen helposti tilattua tuolta Jyripolton kautta lisää eri alueille. Niitä on tähän mennessä jo 20 000 jaettu ympäri Suomea ja niitä voi tilata lisää. Tosi viimeinen tilaus meni vähän pipariksi ilmeisesti kuljetuksessa, ei tullut kuin osa perille ja nekin tuli vaurioituneena ne paketit, mutta on niitä siellä nyt joitakin tuhansia jo ja loput toivon mukaan lähipäivinä tulee perille. Että on pitkään kun on yritystoimintaa harjoittanut niin kuin minäkin, niin tietää aina sen, että välillä ne hommat menee pieleen, vaikka ne olisi kuinka yksinkertaisia, että sitten vaan täytyy korjata ja tehdä uudelleen tarvittaessa, että esitteitä ainakin saa sitten ja puolueen toimesta ja meillä on kaikenlaisia kampanjoita tuossa kyllä käynnissä. Meilläkin taitaa 500 sitten, että olen jaettavana, että lähdetään kaverin kanssa jakaamaan heti kun vaan kerkiä yksinkertaisesti. Joo. Onhan tässä tätä ohjelmaa ollut viime aikoina. Niin just. Niin, saadaan sitten jaettua omalle alueelle ainakin ja yritetään saada koko Savo-Karjala pommitettua täyttäen sitä esitettä. Niin, meillähän on ongelma se, että ihmiset ei yksinkertaisesti tiedä meidän puolueen olemassaolosta. Ja vaikka siis se puoluehan ei ole kuin nyt, mitä siis toukokuussa oli virallinen rekisteröinti, kesä, heinä, elo, syys, 4 kuukautta vanha puolue, niin meillä on jo 9 kaupunginvaltuutettua ja 4 aluevaltuutettua, että siinä mielessä siis niin kuin aika huima startti ollut. Mutta tarkoitus on tosiaan jakaa flyereita ihmisten postilaatikoihin, että ihmiset saisi tietää edes puolueen olemassaolosta. Ja sitten tulee muitakin kampanjoita on tulossa. Että ja sitten sen jälkeen siis tietysti pitäisi saada nämä ihmiset aktivoitua, että ne ylipäänsä äänestää ja sitten myöskin, että he äänestäisi niin kuin Vapauden Liittoa. Mutta tietysti tämä aikahan pelaa ikään kuin meidän pussiin, koska kaikki eduskuntapuolueet käytännössä ovat jotenkin saaneet jonkinlaisen psykoosin tai kääntäneet 180 astetta kelkansa. Niin onhan Suomessa 9 vasemmista puoluetta tällä hetkellä. 9 niitä on? 9 niitä aletaan olla. Joo. Niin joo, jos lasketaan kokoomus mukaan niin. Ja keskusta. Ja niin. Kyllä joo, näin se menee. Niillä on kaikilla tämmöinen. Se on kummaa, että ne kaikki jonkinlaisen vihreän ideologian puolella ovat ja sitten siis yrittäjyys on aika heikoissa kantimissa. Siis jos miettii vaikka keskustapuoluetta, niin ne oli kuitenkin aika yrittäjäpuolue aikaisemmin ja nyt ne on ollut mennyt hyväksymään siis tällaisen turpeen niin kuin nostokiellon ja siis miten voi niin kuin omien kannattajien muroihin enemmän kusta kuin mitä keskusta on tehnyt, niin sitä mä en käsitä, miten kukaan enää. Ja toinen on niin kuin maanviljelijät. Että se on ennen aikaa niin keskusta on ollut tämmöinen maalaispuolue, tämmöinen niin kuin maanviljelijöiden suosima puolue ollut keskusta. Joo. Niin jos minä olisin maanviljelijä, niin en minä kyllä keskustaa äänestä. Me käytiin Marko Palojärven kanssa haastattelemassa Arno Lindfors ja Mäntsälän isäntää tuolla Mäntsälässä ja se sanoi kyllä aika suorat sanat. Joo, mä katsoin sen. Sitten se löytyy tuolta meidän kanavalta se parin minuutin tiiseri ja sitten tarkoitus on myöhemmin niin kuin pistää ulos myös se pitempi haastattelu ja sieltä tuli kyllä suoraa tekstiä suoraan maanviljeltä, että jos perunasäkki 5 kiloa maksaa euron, niin siitä ei kyllä viljelijälle paljon jää. Että hän oli käynyt tällaisen keskustelun paikallisen kauppiaan kanssa siellä ja se on niin kuin naurettava hinta. Pitäisi maksaa kunnolla tuotteista ja nythän tietysti hinnat onkin nousussa, mutta sitten maanviljelijän se kannattavuuskriisi on aika paha, koska polttoaineen hinnat on noussut huomattavasti. Sähkön hinta nousee. Mä oon aika huolissani kyllä yrittäjistä, että miten ne pärjää nyt, koska kaikkia ei voi siirtää suoraan myyntihintoihin. Ja sitten jos on pitkäaikaisia sopimuksia ja kustannukset nousee monta kymmentä prosenttia, niin siinä ei
paljon hampaita naurata silloin siinä konkurssin edessä sellaisessa tilanteessa. Mä oon miettinyt tätä, että miten tämä niin maanviljelijöiden osalla menee ja tullut sellaisen tulokseen, että maksetaan, että tämmöiset niin keskusliikkeet, niin tämmöiset keskot ja S-ryhmät, niin jotka ostaa niin kuin näiltä tuottajilta sen tavaran, niin sellaiset käärii siitä niin kuin tuonne ne isoimmat rahat ja se tuottaja ei saa mitään. Ja sitten me veronmaksajat maksetaan sitten maataloustukien muodossa näille se maanviljelijöille ne tuet, että ne pystyy ylipäätään tekemään sitä. Eli vähän niin kuin, että me maksetaan jollekin se niin kuin tuotannon kulut ja joku käärii siitä niin kuin voitot. Että vähän niin kuin semmoisella periaatteella. Se ei mitään järkeä minun mielestä. Joku tämmöinenhän tässä täytyy niin kuin olla, koska ei tämä tilanne voi muuten olla näin huono. Niin, näin se menee. Joo, ja sitten kun kaikki maat käytännössä tukee maataloutta jollain lailla, niin se kansainvälinen maailmanmarkkinahinta on ikään kuin keinotekoisen alhaalla silloin. Niin. Että siinä sitten näin siinä helposti käy. Ja nyt sitten Ukrainahan on ollut merkittävä maataloustuotantomaa, ja nyt siellähän sitten, mitenhän se tämän kesän sato, niin onkohan sitä saatu korjattua siellä. Että voi olla, että tulee melkoisia ruokapulaa tuonne arabimaihin ja Afrikkaan, ja sitten sieltähän saattaa lähteä isot ihmislaumat liikkeelle tänne sen takia, että niillä ei yksinkertaisesti ole sillä ruokaa. Että tämmöinen riski tässä on myös olemassa. Niin. Mutta jos se ne sieltä lähtee, niin Eurooppahan niin sieltä ensimmäinen tulee, kun täällä on ruokaa. Ainakin toistaiseksi niin vielä. Sitten kun ne tulee, niin sitten ei ole niin varma, että onko sitä ruokaa. Niin, sekin on vielä edessä tässä nyt. Että, ja kylmä talvi on tulossa ja kannattaa varautua hankkia polttopuita. Itse asiassa mä kuulin tuossa pari viikkoa sitten, että polttopuutoimittajat on lähes kaikki myynyt jo polttopuut pois. Että joiltain vielä sai tuoretta puuta. Tietysti se voi säilyä sitä puuta silleen, että itse kuivottaa sitä, niin voi ostaa tuoretta puuta. Mutta polttopuustakin niin kuin metsäpläntti voisi olla ihan järkevää omistaa tämmöisessä tilanteessa. Niin, ja sitten kannattaa kysyä, tietää tarvii polttopuita, että niin kuin tietää metsäomistajia, jotka on tehnyt just hakkuu vaikka viime keväänä siinä, niin sinne on sitä hakkuujätettä jäänyt, mitkä pallaa uunissa ihan hyviä, ne on vielä kuivaakin, kun ne on käsitelty silleen, niin ne voi käydä siellä itse tekemästä kaikkea, ei tarvitse ostaa valmiina. Niin, sahaa käteen ja... Kyllä, kesäaikana ne on kerran kuiva, kun on ohuempaa niin tavaraa, niin aika paljon ihmisethän ei ole enää niin omatoimisia kuin aikaisemmin. Että ja yes. Eikä kaikilla ole mitään takkaa tai lämmönlähdettä, missä polttaa niin sitä. Ja se on huono suunta, että koko ajan on yhteiskunta luusimassa semmoiseen suuntaan, että ei ole omavaraisuutta, ei ole sitä niin kuin semmoista mahdollisuutta toimia niin kuin aktiivisesti näiden tämmöisten niin kuin lämmönsaannin ja ruoansaannin niin kuin eteen. Niin. Se on vaan valitettavasti tätä nykypäivää ihmeisesti. Niin, ehkä meidän pitää opetella ne taidot uudelleen. Että minä muistan omat vanhempani säilyivät. Isä kasvatti perunoita pihalla siellä Kuopiossa Kettulanlahdessa. Siellä oli rintamamiestalon kellarikerroksessa oli perunakellari, jossa oli perunat mullassa. Ja niitä sitten käytettiin talven mittaan sieltä pois. Sama oli omenoita, oli joka vuosi siellä jotenkin säilyttynä tai ihan niin kuin jotkut omenalajikkeet säilyy aika monta kuukautta viileissä. Että, niin tällaiseen täytyy sitten ehkä palata. Mä olen kiinnostunut ja seurannut tuolla, olin noissa striimeissä Tommi Finnilän kanssa ja hänhän on nykyisen vaimonsa kanssa, kun hehän menivät siis naimisiin tämän Nean kanssa, niin heillähän on tällainen takaisin maaseudulle projekti ja siellähän he kasvattaa perunaa ja tekee vaikka mitä, että tämmöisiä omavaraistalouden juttuja ja se on kiinnostava projekti. Täytyisi käydä jututtamassa sillä paikan päällä oikeastaan, että miten se menee. Että. Kyllä se meilläkin tuolla Vähmärsalamella, niin kyllä siellä perunat on kasvanut ja omenat on ja kyllä meilläkin sitä ruokaa niin kuin itse tehdään omiin tarpeisiin. Joo. Ja kasvihuoneessa kasvaa kummasti tomaattia ja kurkkuja ja kaikkea.
Niin. Se on kaupasta ostettuna aika kallista. Kyllä. Mutta entäs kaupungit sitten, kun miten ne ruokitaan? Että mä luulen, että Suomessa niin kuin maaseudulla ihmiset kyllä pärjää. No, siinäpä tullaankin siihen kysymykseen, että kun tämä vihervasemmistolainen politiikka on sellaista niin kuin kaiken kaikkiaan, että otetaan, säästetään, leikataan palveluista niin kuin maaseudulta ja yritetään ajaa ihmiset kaupunkiin asumaan. Mutta tämä nyt taas kaatuu oman mahdottomuutensa siinä, että kun tulee, jos tulee tämmöinen niin kuin ruokakriisi ja tämä, että kaikki kallistuu, mutta yksinkertaisesti varaa ostaa, sitä pitäisi tehdä niin kuin itse sitä ruokaa. Niin se vaan tahtoo onneksi sanoa sitä, että ihmiset alkaa muuttamaan maalle päin takaisin ja palvelut saadaan maalle ja se maaseudun elinvoimaisuus alkaa kasvamaan. Ja se on hyvä suunta se. Koska kaikki ei voi asua kaupungissa. Joo, itse asiassa semmoisia, mä luin sellaisia juttuja, että Australiassa oli kielletty itse viljelemästä ruokaa itselleen. Tämä on semmoinen asia, joka mun pitää kyllä tarkistaa, että pitikö se paikkansa, mutta se kuulosti todella kummalliselta, että siinä vedottiin ilmeisesti siihen, että ei voi taata sitä ruokaturvallisuutta, että tämähän on niin kuin suomalaisten näkökulmasta todella kummallista, koska Suomessa on kuitenkin todella paljon harrastettu tämmöistä kotitarveviljelyä ja kalastusta ja metsästystä, niin että se ruoka olisi jotenkin huonompaa silloin, kun sen itse kasvattaa, niin kuin aivan kummallinen ajatus. Mutta niin, no Australiahan et saa vie jotain tiettyä kasvilajiketta tai jotakin, koska siitä voi levitä jotain heidän omaan luontaisen heidän omaa ekosysteemi saattaa mennä sekaisin. Se on varmaan, en yhtään ihmettäisi, vaikka heillä joku semmoinen juttu olisikin siinä. Se on täysin mahdollista, niin. Se onkin tällainen juttu. No mutta hei, kiitoksia. Me ollaan tässä nyt 45 minuuttia suunnilleen keskusteltu. Ja mä luulen, että minä ja katsojatkin päästiin tässä niin kuin jyvälle siitä, että kuka sä olet ja millainen historia sulla on ja miten olet päätynyt Vapauden liittoon. Ja kuulin tuossa juuri ihan tämmöisen aktuaalin jutun, että Lappeenrantaan on nyt perustettu, oliko se tänään vai eilen, Vapauden liiton valtuustoryhmä, eli siellä Risto Huovinen oli pistänyt semmoisen pystyyn. Ja meidän vaikutus nyt tuntuu, että se kasvaa joka puolella. Ja tätä on niin kuin kiva tehdä hyvän porukan kanssa tätä hommaa. Ja musta oli kiva saada sut Jesse tänne toimistolle. Ja käydään tällainen keskustelu varmaan uudelleen joskus ehkä tuossa keväällä. Ja katsotaan sitten, miten teidän kampanja on Kuopiossa mennyt. Ja tervetuloa uudelleen sitten studioon. Ja sanotaan katsojille kiitokset, jotka seurasitte tai jotka seuraavat sitä tuolta studiosta, striimistä myöhemmin. Ja kiitokset ja hyvää illan jatkoa. Kiitos.